Me lähdetään tänään kesäretkelle Aulankoon. Mietittiin ensin, että oltaisiin lähdetty fillaroimaan jonnekin, mutta me lähdetäänkin nyt vaan piknikillä. Hämeenlinna on tosi lähellä ja Aulanko on kuulemma tosi hieno paikka. Niin se on ihan täydellinen tällaiselle yhdelle vapaalle kesäpäivälle. Mennään sinne. Ja mulla oli ongelma, mulla ei ollut kenkiä, mutta kappas vaan, kun mä pengoin tuolta mun kaappejani, löytyi kesäkengät. Mä ohjaan musiikin. Koska kuski saa päätä? Ei kuski päätä, kun mä oon DJ. Mitä? No yhden sattoi. Se on Marea. Yhden sattoi. Marea. Kuunnellaan Justin Bieberia ja... Jaha, kotia. Me tultiin hakemaan mansikoita Hämeenlinnan torilta, että meillä on jotain evästä meidän retkellä. Haetaan ne mansikat, tuolla on toribaari, mennään mieluummin sinne. Unohdetaanko nyt ne sämpylät, joten on tää kultainen pullo. Pullo? No kato nyt, kun on hieno. Se on kyllä siisti. Se on kultainen. No mites toi viinerin tuota kuitenkin? Niin toi niitä on just kaksi. Ai, on hyvän näköinen viineri. Otetaanko ne? Haluan viineri. Haluatko sä sämpylät? Kun mä haluan sämpylät. Kumman sä nyt haluat? Ja viineri. Ja tää? Joo. Se myös. Mennään junalla kotiin. Mitä sä ostit? No, tää nyt ei oo kultainen pullo. Miksi? Piti ostaa kultainen pullo eikä vesipullo. Sä oot maksanut varmaan 100 €. Koska sulla ei oo enää hauskaa, jos mä juon kuoharipulloa. Tultiin Aulangon Joutsenlammelle, mutta täällä on vaan ihan hitokseen lokkeja ja sitten tollanen yksi kerjävä pullasorsa. Siis oikeesti kuinka kesy. Se tuli ihan tähän näin. Ja nyt mulla on sellainen muistikuva, että niille ei saa antaa pullaa. Meillä ei kyllä olekaan pullaa, mutta se on niin raukka kuin se. Nytkin se tulee tosta noin. Ja meillä ei ole sille mitään. Paitsi että haluaisikohan se mansikka. Katso nyt sitä. Se kattoo Anovin silmiin. Se on ekat mansikat. 6 €. Sitä maistetaan. On makosia. On kyllä vörtti. Oota, mä annan sulle. Mansikka. Oi jettä. Hyvän näköinen. Tästä me mennään nyt sitten Aulangon näkötornille. Sieltä on vissiin hienot näkymät. Ja mennään käymään siellä. Parit mansikat vielä ja sitten mennään. Joo. Joo. Mennään näkötornille. Oliks tänne joku ihan sikapitkä kävely? Ei. Ei. Mennä siihen jumiin tuonne vessaan. No. Mä en mä tiedä, ei mennä nuo auet. Tai siis aukeshan se nyt kun mä oon tässä, mutta meinas tulla paniikki. Joo. Mietipä sitä. Mieti jos olisit jo lähtenyt menemään ja mä olisin tuolla vessassa vaan jumissa. No. Mennäs kattoo. No ei se nyt ollutkaan auki, siellä on ilmeisesti joku remontti. Niin mennään tuohon alas näköalatasanteelle kattomaan. Ollaan nyt Hämeenlinnassa, missä vankilaankin pitää maksaa 10 €, että pääsee. Täällä on vankila. Suoraan kulkematta lähtöruudun läpi. Kävi ihan jäätävä onnenkantamoinen, kun oltiin tuossa ihailemassa tuota keltaista taideteosta. Ja me ihmeteltiin, kun yksi nainen on seurannut meitä koko ajan täällä. Ja sitten se haki vielä toisenkin naisen, niin sitten kävi ilmi, että ne haluaisikin, että me mentäisi tonne katsomaan tämmöistä taidenäyttelyä ja kuvattaisi sitä. Eli tällainen belgialainen taiteilija kuin Nick Ervink on tehnyt tänne 3D-tulostettuja taideteoksia. Ja siellä on myös sellainen vastakkainasettelu, että siellä on niin kuin keskiaikaisia haarniskoja ja tommosia ritareitten mitä nämä miekkoja ja kaikkea. Ja sitten siellä on semmoisia kyborkkeja, mitkä tämä Nick on tehnyt. Ja ne on tosiaan 3D-tulostettu. Plus, että täällä ulkona on tämmöisiä isompia taideteoksia, mitkä on tehty polyesteristä ja polyuretaanista.
Ja tosiaan kaikki oli 3D-tulostettu. Ei ihan hirveän isoja ollut, mutta niin kuin ne yksityiskohdat ja niin kuin näihin näki sisälle näihin joihinkin, niin ne on sieltä sisältäkin niin kuin tosi yksityiskohtaisesti tehty. Ja tosiaan paloina tulostettu ja sitten koottu. Osa oli tullut kokonaisena, mutta suurin osa oli sitten koottu. Niin oli aika kiva vastakkainasettelu sitten. Kannattaa ihan ehdottomasti tulla käymään. Se lippu ei ollut kuin joku vähän reilun 10. Ja se on ihan tonne marraskuun loppuun asti täällä Hämeenlinnassa. Niin suositellaan kyllä lämpimästi, että tulee käymään. Päivä Hämeenlinnassa takana. Oli kyllä ihan siis sika kivaa. Joo. Vaikka Tampere on kiva kaupunki, niin silti aina välillä on kiva lähteä käymään vähän jossain muualla. Ja täällä oli tosi kivoja paikkoja, missä kuvata. Meille sattui aivan törkeä hyvä keli. Vähän tuulee hiukset joka puolella, mutta ei se haittaa. Ei, mutta lämmin. Täällä on varmaan 30 lämmin. Tosi lämmin. No. Me aloitettiin sieltä torilta. Siellä oli tosi kiva fiilis. Paljon kaikkea torimeininkiä. Ja sitten käytiin siellä aulangolla. Ja siellä oli kyllä tosi hienoja maisemia. Ja se torni oli hieno. Se näkötorni, joo. Ja ne näkymät siitä niin, tornilta. Harmi, kun sinne ei päässyt kiipeämään. Mm. Se oli remontissa. Mutta siis tosi kiva paikka kuvata. Pystyi lennättämään droneen ja saatiin hienoa matskua sieltä. Ja sitten tosiaan mentiin käymään vielä tuossa Hämeenlinnassa. Ja se oli kyllä kiva paikka. Hieno taidenäyttely. Lämmin suositus. Siitäkin. Joo, käykää katsoa. Ne oli kyllä mahtavia ne teokset. Sen mitä niistä nyt näki muutamia, mutta varsinkin jos 3D-tulostaminen ja se systeemi on lähellä sydäntä. Joo, niin ehdottomasti. Aikamoista settiä. Kyllä. Ja nyt me mennään tuohon rantakasinolle juomaan yhdet kylmät syömään. Kalia. Juomaan yhdet kylmät siiderit ja sitten lähdetään pikkuhiljaa kotia päin. Joo. Mutta lämmin suositus Hämeenlinnalle. Joo. Ja ota hei kanava seurantaa. Se on tärkeää. Jep. Hei hei.